Hyvää huomenta! Olen Aate Polojärvi, 23-vuotias uusi seinäjokinen, ja tällä videolla esittelen lyhyesti itseni ja miten näen itseni sopivan kärkkäisen uuden Seinäjoen myymälän työtehtäviä. Haen seuraavia avoimia työtehtäviä, koska uskon taustani vastaavan työtehtävien vaatimia odotuksia, minkä lisäksi haen työpaikkaa, koska arvostan myös kärkkäisen brändiä, sen arvoja kotimaisuudesta ja näen myös meidän asenteiden työntekoa kohtaavan vastaavan toisiaan. No hieman omasta koulutustaustastani ei tarvi heti onnitella, mutta olen joulukuun lopulla valmistunut Tampereen ammattikorkeakoulusta liiketalouden tradenomiksi, missä erikoistuin taloushallintoon 4 keskiarvolla niin kurssien kuin opinnäytetyöni osalta. Koulutus antaa mitä parhaimmat lähtökohdat kaupan tehtäviin ja pitkään koulun jälkeen te tiedätte, että haluat tehdä töitä, niin se on aivan polttavaa. Ja tiedän teidän arvostavan tarkkaa ja huolellista työtä, mitä on uskokaa vaan treenattu taloushallinnon opinnoissa, mutta sen lisäksi opinnot on myös koostuneet myynnin, markkinoinnin ja projektihallinnon tehtävistä, mitkä näkisin myös hyödyllisiksi taidoksi kärkkäisen myymällä työssä. Oma työhistoriani on mielestäni hyvin rikas ja kokemusta löytyy aikajanallisesti maa- ja metsätaloudesta, kasvatusalalta, terveydenhoitopuolelta, rahoitusalasta sekä yrittäjänä työskentelystä. Mielelläni keskustelisi useamman tunnin työurastani, mitä kaikkea siitä on jäänyt käteen, mutta se kootusti pääkohdat minusta työntekijänä ja mitä olen oppinut työelämästä. En ole koskaan pelännyt tehdä mitään työtä ja oppia uutta, ja se mitä ei vielä osata, niin kysy vähän ei oikealta tieltä eksy. Työn teossa tärkeimmät arvoni ovat täsmällisyys, tarkkaavaisuus ja tunnollisuus. Työyhteisössä koen tärkeäksi kannustaa tiimiä, pitää yllä hyvää työilmapiiriä, olla joustava ja tarjota apua kun sitä tarvitaan. Työelämässä tärkeimmäksi taidokseni kuitenkin näen laadukkaan asiakaspalvelun. Pidän ihmisten kohtaamista ja asiakkaiden auttaminen antaa itsellekin tunteen siitä, että tekee tarkoituksellista työtä. Asiakkaani ja aikaisemmat työyhteisöt ovat kuvanneet minua rehelliseksi, lämminhenkiseksi, ongelmanratkaisutaitokeskeiseksi ja luovaksi ja helposti lähestyttäväksi. Tarjoaminen kassatyöntekijätehtävään liittyen näen erityisesti edukseni aikaisemman työkokemuksen Koillismaan osuuspankissa, missä olin päivittäisasiakkaiden kassapalvelussa. Tässä aikaisemmassa tehtävässä rahankäsittely tapahtui joka päivä sentilleen ja samalla asiakkaita ohjeistettiin ja otettiin vaikeidenkin ongelmien läpi. Töiden ulkopuolella tykkään käyttää aikaa harrastukseni parissa. Olen muun muassa toiminut yli 10 vuotta esiintyvänä taikurina. Jos olet koskaan nähnyt TikTokissa tai Instagramissa taikatemppuja, niin se on todennäköisesti ollut tämän pellavapään tekevä. Entinen esimieheni tapasi heittää, että kyllähän tiimissä nyt yksi taikuri pitää olla. Niin tehkää sillä tiedolla mitä teette. Taikuuden lisäksi käytän aikaani kotona muun muassa käsitöiden tekemiseen, askarteluun, retkeilyyn, kokkaamiseen ja tietysti tyttöystävän kanssa leffojen katsomiseen. Tähän loppuu vielä todettakoon kirsikkana kahun päälle, että kun asuu melkein myymälän vieressä tässä Joupissa, niin jos ei aamulla meinaa auto lähteä käyntiin, niin sitäkään ei voi käyttää tekosyynä siihen, etteikö pääsisi töihin vaan. Apostolin kyyti toimii aina. Kiitos, että katsoitte esittelyni tänne asti. Jos teillä on kysyttävää, niin soittakaa tai laittakaa sähköpostia, vastaan mielelläni kysymyksiinne. Toivottavasti tapaamme vielä kasvotusten, ja jos emme, toivon teille silti onnea ja menestystä uuden myymälän avaamisen johdosta. Kiitos teille ja nähdään taas.